Kiitoksia myöskin Turkuun, sillä Turusta mä sain 5-sivuisen kirjallisen dokumentin, jossa on lukuisen joukko kysymyksiä. Siellä on yksi meidän työryhmän jäsenistä, Päivi Rautava, oli koonnut porukalta kommentteja. Ne menee suoraan tuonne kakkosryhmän käsittelyyn sitten ja tulee varmaan meidän Innokylän sivuillekin. Eli siellä on Eli Salminen, Mau Mankonen, Aurea Biopankin johtaja ollut läsnä ja Pirkko Kortekangas ja Tom Southrington ja näin, mutta Päivi on sieltä koonnut. Kiitoksia Päiville vaan ja terveisiä Turkuun ja myös muuallakin sinne, jos kun meillä on etäyhteyksien päässä muualla, niin kyllä näitä viestejä voi lähettää meille. Eli jos ei pääse nytten tänne vuorovaikutteisuuteen, niin kannattaa panna sähköpostia. Mulle näköjään ainakin löytyy näitä, niin, tai muille ryhmän jäsenille, että päästään eteenpäin. Joo, sitten mennään tähän sekundaariseen käyttöön. Mä haluaisin pikkasen rassata tätä ajatusta siitä, että me ollaan koottu hyvin pitkään 70-luvulta henkilötunnuksilla terveydenhuollon valtakunnallisen henkilörekisteriin. Me ollaan erittäin tunnettu maa rekisteritiedon keräyksestä tunnuksellisena, eli siis persoonan henkilötunnuksella. Ja vaikka niitä käytetään tutkimukseen, niin lopputulos on se, että ne on hyvin alikäytettyjä. Eli lopputulos on se, että vielä tällä hetkellä, että meidän tietoaineistot, tietovarannot, mitä meillä, joita kohta sitten avataan vähän lisää tästä näkökulmasta, niin tämä ei suinkaan ole tyydyttävä tämä tilanne, vaan meillä on sen tiedon alikäyttö ja alihyödyntäminen se tilanne. Ja tämä kulminoitu siihen, kun European Health Telematics Association, eli EHTELI, teki tässä 2 vuotta sitten suomalaisen IHELT-alueen ja meidän rekistereiden ja myöskin näihin liittyvien tietojärjestelmien evaluoinnin Suomessa, niin se lopputulos oli heidän näkökulmastaan, että hei, haloo, me istumme aarrearkun päällä. Ja mun mielestä me ei istuta aarrearkun päällä, vaan malmikasan päällä tällä hetkellä. Että nyt täytyisi aloittaa se jalostamistyö, ja tämä on se meidän haaste tällä hetkellä. Eli miten me saadaan tämä malmikasa hyödynnettyä, miten me saadaan se oikeasti eteenpäin. Meillä on näitä strategioita jo, tähän mä en nyt tarvitse kauhean pitkälle mennäkään, koska Marita ystävällisesti avasi sitä. Eli meillä on sote-tietohyötykäyttöön strategia, se löytyy sieltä Innokylän sivulta ja sen toimeenpano löytyy sieltä. Meillä on suora linkki siihen ja palaan siihen kohta. Eli tämä on yksi semmoinen strategia, joka kansallisesti on meitä, niin kuin meidänkin toimintaan, me liittyy siihen, me toteutetaan sitä strategiaa. Toinen strategia, johon se liittyy, on terveysalan tutkimuksen ja innovaatiotoiminnan kasvustrategia, joka hyväksyttiin TEMin, STMn ja OKMn toimesta viime vuoden kesäkuussa, jonka ministerit allekirjoitti, ja sen toimeenpano on myöskin käynnissä. Ja siellä on myöskin yhtenä toimenpiteenä tämän meidän tietovarantojen avaaminen ja tämän tiedon hyväksikäytön mahdollistaminen. Ja kolmas semmoinen strategia, joka valmistuu osittain STM, mutta myös Sitran avustuksella, on genomistrategia, joka tulee tässä toukokuussa ja tulee avaamaan sitten geenitiedon hyödyntämistä. Ja siihen liittyen meillä on tietysti biopankkilainsäädäntö ja sen strategian valmistumisen jälkeen myöskin varmaan arvioidaan, että tarvitaanko myös genomistrategiaa. Mutta tuo strategia linjaa hyvin pitkälle niitä ajatuksia, joita tänään näissä meidän puheenvuorossa on ollut. Eli kansalainen tarvitsee niitä tietoja, kansalainen hallitsee niitä tietoja, hänellä on oikeus niihin tietoihin ja hänellä on myös mahdollisuuksia ja me tarvitaan enemmän hyvinvointia ja terveystietoa, enemmän valtaa sille kansalaiselle, mutta enemmän myös vastuuta. Ja enemmän sähköisiä palveluita sinne, jotta se kuorma vähenee ja toisaalta sitten tämä tiedon hyödyntäminen on tämän strategian keskeinen viesti. Niin siellä palvelujärjestelmässä, ammattilaisilla kuin sitten toiminnan kehittämisessä. Mutta nyt mä en käy sitä strategiaa sen enempää tässä kohtaa läpi. Mainostan vaan, että tämä Kori 3, jonka puheenjohtaja Sari Mäntylä istuu tuolla Tampereen kaupungin suunnittelupäällikkö, eikö näin? Menikö titteri oikein, Sari? Eli hän vetää tätä ryhmää ja Mika Gisler THL:stä on tässä sitten kumppanina ja mä olen täältä ikään kuin STM-puolelta sitten mukana tässä työssä. Eli tämän strategian toimeenpano tapahtuu 5 korissa, mihin Marita viittasi, ja tämä meidän toissijaisen käytön lakityöryhmä on nimenomaan tämän tiedon jalostamisen ja tiedon johtamisen edellytyksiä parantava. Eli siinä työssä tälle on asetettu, että nämä tietoaineistot tulisi reaaliaikaisesti käytössä. Nythän meillä ei näin ole. Tilastoaineistot ja monet muut aineistot on
vuoden kahden päästä hyödynnettävissä. Kantaan ja kansan ja näihin menee reaaliaikaisesti tietoa ja avohilmoon ja muuten, mutta me ei pystytä hyödyntämään sitä operatiivista järjestelmää riittävästi tällä hetkellä, joka tuottaa jo sitä reaaliaikaisesti. Ja nyt ei ole enää siinä tilanteessa, että kahden vuoden vanhalla tiedolla pärjätään. Me tarvitaan niin kuin nopeampaa, reaaliaikaisempaa tietoa johtamiseen, päätöksentekoon, mutta myös muualle. Ja sitten tässä haasteena on se, mikä meidän lakityöryhmälläkin, eli kuinka me saadaan nämä tietoaineistot tukemaan paremmin tutkimusta, innovaatiotoimintaa ja elinkeinotoimintaa myöskin. Ja täällä on sitten toimenpiteeksi määritelty yllätysten lainsäädäntötyön kehittäminen, eli tämä meidän lakityöryhmä tekee sitä. Mutta sitten siellä on myöskin se, että meidän pitää kehittää väestötason indikaattoreita, tilastoja, tiedonkeruuta ja saada parempaa kansallista pohjaa, parempaa sote-aluetasosta pohjaa, mutta myös operatiivisen tason toiminnanohjausjärjestelmiä parempaa tietoa. Ja niin, että nämä olisivat yhteensopivia ja yhteistoiminnallisia. Tätä strategiaa ei toteuteta vain STM-toimista, ja tämä kuva nyt kuvaa sitä, että me teemme poikkihallinnollista yhteistyötä tämän strategian toimeenpanossa. Terveysalan kasvustrategia on tuolla TEM-OKM-STM puolella yksi sitä, mikä liittyy nyt nimenomaan tämän meidän korin, eli tietojohtamiseen ja tiedonjalostukseen. Valtiovarainministeriön kanssa on viimeksi eilen Tommi Oikarisen kanssa tuolla, joka istuu pohtimassa sitä, että miten me saadaan yhdessä tämä toiminnan seurannan ja myös tulevien menokehysten ja muiden tarvitsema kustannus ja vaikuttavuus ja muu toimintaa kuvaavat tiedot niin kansallisella tasolla kuin sitten alueellisella tasolla ja suoraan näistä operatiivisista järjestelmistä jatkossa. Tekesillä on käynnistynyt PITEstä terveyttäohjelma, joka toteuttaa. Meidän ei tarvinnut itse käynnistää STM-ohjelmaa, koska se ohjelma tulee tekemään meidän puolesta tiettyjä toimenpiteitä ja hankkeita ja ohjelmia käynnistää sillä alla ja hakuja, joka tulee toteuttaa sitten yritystoiminnalle mahdollisuuksia toteuttaa näitä asioita. Innovatiivista kaupungintohjelmaa on tekesiltä myöskin tuolla, joka on tällä hetkellä silloin tulevaisuuden terveys, jossa 5 meidän yliopisto sairaalapääkaupunkia rakentaa ekosysteemiä, eli on myöskin tärkeitä kehittämisalustoja tälle työlle. Kuuntelit on akusti, Karri Vainio poistui just sopivasti, no kauko on tuolla paikalla, mutta tämmöinen yhteinen harrastus olemassa, jossa suuret kaupungit, sairaanhoitopiirit koordinoi kehittämistoimintaa ja se on yksi sauma myöskin, jossa tätä yhteistoimintaa tehdään. Ja Sitran kanssa tehdään yhteistyötä muun muassa kohta tulevan palveluoperaattoriin liittyen, josta muutama sana sanon lisää. Täällä on paikalla tosiaan Kimo Haakkola, jolla on ilmeisesti tulevaisuudessa vastuuta myöskin tässä kohtaa. Kun tätä kokonaisuutta katsoo, niin mä piirsin tällaisen kuvan, eli nythän tuolla alhaalla on kansalliset terveysrekisterit ja sote-tilastoaineistot. Ja nyt se eduskunnan oikeuskanslerin huomautus koskee nimenomaan niiden perusoikeudenmukaisuutta ja niihin liittyvää avohilmaa ja siitä, että meillä on asetustasolla sellaisia asioita, jotka perusoikeuksien mielessä pitäisi olla lakitasolla. Nyt kuitenkin päädyttiin siihen, että me ei lähdetä korjaamaan näitä paria lakia, vaan lähdettiin katsomaan laajemmin sitä, että me tarvitaan laajempi muutos, joka lähtee tarkastelemaan tätä tiedon hyödyntämistä niin, että me mahdollistetaan se paremmin. Ja nyt se skouppi, missä me liikutaan, lähtee täältä bio- ja geenipankeista, joita nyt sitten on jo syntynyt ja syntymässä lisää kannan, kansan, omakannan ympärillä olevan myöskin niin yksilöiden omien tietojen hyödyntämiseen, jota sinne tulee terveysvaltakunnallisten henkilörekisteriä, jota THL ylläpitää pääosin. Ja sitten meidän sote-tilastolain mukaisiin tilastoaineistoihin, mutta myös sitten tänne tilastokeskuksen ja Kelan aineistoihin, joita usein tutkimuksessa ja kehittämistoiminnassa tarvitaan. Miten tämä homma toimii? Kun tätä selvitettiin ja meillä oli semmoinen 60 tutkimusprofessori ja yksikönjohtajaa tuolla STM:ssä alkuvuodesta, ennen kuin tämä työ käynnistettiin, niin sparrattiin vähän ja kysyttiin, että mitä te odotatte. Se viesti oli aika tyly. Kestää vuodesta kahteen ennen kuin se tutkimusaineisto on siitä akatemian avustuspäätöksestä käytössä. Tällä hetkellä jokainen näistä rekisterinpitäjästä käsittelee niitä ihan itse, siitä tutkimuslupaa, ja sitten kun se tutkimuslupa on myönnetty tai se kulkee eettisen toiminnan käsittelyyn ja tietysti tilanteessa vielä tietosuojavaltuutetulle. No, meillä on vihreä Dream-osasto. Saadaanko me tähän omaan semmoinen putki aikaan, jossa tämä tietojen haku
meneekin yhteen palveluprosessiin niin, että yksi taho käsittelee ne tutkimusluvat, yksi eettisen toimikunnan käsittely ja tarvittavassa tietosuojavaltuutettu käsittely. Ja saadaanko me se niin, että se lupakäsittely todella menee irti näistä rekisterinpitäjistä tällä hetkellä? Se on siellä jokaisessa ja se kulkee jokaisen kautta, silloin kun on yhteiskäytöstä kysymys. Ja sitten toinen pää, joka liittyy tuonne palveluoperaattoripäähän, että entä jos ne tiedot voisikin luovuttaa ja koota joku meidän puolesta, olla sellainen toimija, joka pystyisi tekemään ne yhdistelyt, anonymisoimaan ne tiedot tarvittaessa ja tekee sellaiseen muotoon, että niitä ei tarvitsisi enää sitten jokaisen tehdä erikseen ja huolehtia näistä asioista. Ja sitä myötä me saataisiin tuonne tutkimukseen, meidän tietojohtamiseen, sosiaali- ja terveyspalveluihin, ammattilaisille, hyvinvointiin ja terveyteen, tuonne ihan tavallisille kansalaisillekin, apseihin ja muualle, lääkekehitykseen tai ICT-firmoille niitä sovelluksia kehitettäväksi. Eli ikään kuin tämä valtava tietovaranto, mikä meillä on, avattaisi todella hyödyntämiseen, saataisiin se prosessi tehokkaammaksi, mutta myös se luovutusprosessi paremmaksi. Tämä on yksi haaste meille, pystytäänkö me tekemään tällä lainsäädäntöä. Eli hajannuksen tilalle yksi yhteinen prosessi. Nämä kalvot löytyy sitten sieltä Innokylästä tämän jälkeen, että voitte sieltä katsoa. Mä vedän tämän aika nopeasti, koska aika rientää ja meidän piti mennä 10 vaille syömään. Eli yhden luukun periaatetta haetaan ja tavoitellaan ja yhtenäisiä käytäntöjä ja kriteereitä, ketterämpää, nopeampaa ja palvelevampaa prosessia. Ja nyt ei oteta kantaa tässä kohtaa vielä siihen, että onko meillä yksi vai kaksi operaattoria täällä. Mutta tarvitaan semmoinen palvelu, joka on asiakaslähtöisempää, nopeampaa, myös asiakasohjautuvampaa. Että se vastaa niihin palvelutarpeisiin ja tarpeisiin, jotka siellä tutkimuksessa tai tietojohtamisessa tai siellä elinkeinotoiminnan puolella on. Ja niiden aineistojen jalostamista ja sitten irrottamista mahdollisimman nopeasti ja ketterästi. Joudutaan miettimään, onko tämä, mikä on julkisen toimijan ja mikä on sitten se yksityisen toiminnan rajapinta tässä, koska tämä myöskin antaa hyviä mahdollisuuksia kehittää tätä sovelluksia eteenpäin erilaisille sidosryhmille. Tämä ryhmä on samalla aikataululla työssä kuin tuo toinenkin. Eli ensi toukokuussa meidän pitää olla valmiita. Ja me ollaan todella tekemässä sitä tämmöisen muuttuvaan junaan. Toivottavasti hallitus on linjattu ne sote-muutokset niin, että me tiedetään, mihin ympäristöön me tehdään. Se luo hieman vakautta tähän. No toisaalta me tiedetään, että tietyt tietotarpeet eivät kyllä käänny pelkästään sen järjestämisen takia. Ja tavoitteena on, että sitä voidaan hyödyntää myöskin tuolla näiden henkilökohtaisen hyvinvoinnin elämässä pärjäämisen, potilas- ja asiakastyö, terveydenhuollon johtaminen, mutta myöskin innovaatiotoiminnassa ja elinkeinotoiminnassa. Ja meidän tehtävä on valmistella hallituksen esitys ja sitten tehdä ehdotuksia jatkotoimenpiteistä. Ja nyt kun mä käyn tätä läpi, niin te voisitte itse asiassa ottaa täältä lopusta tällaisen kysymyksen ja samalla täyttää tätä vuorovaikutteista-osiota. Eli kysymys yksi. Eli mikä on teidän mielestä keskeinen este tietojen tutkimuskäytölle, jonka te haluaisitte, että tämä meidän lakityöryhmä korjaa? Eli yksi, ei tarvinnut monta, yksi vaan riittää. Ja pankaa se sille punaiselle. Ja sitten mikä olisi sellainen merkittävin mahdollisuus tai palvelu, jonka toivoisit toteutuvan tämän palveluoperaattorin syntymisen myötä tähän? Eli mitä pitäisi, mikä uudenlaista palvelua sille vihreälle lapulle? Ja tulokset tulee Innokylään sitten. Vielä muutama sana tästä. Eli me ollaan osa todella tätä sote-tietohyötykäyttöön strategian toimeenpanoa. Meidän on huomioitava sote-järjestämislain vaikutuksia. Samoin kuin tämä EU-tietosuoja-asetuksen, mihin täällä aikaisemmin viitattiin, julkislakiin ja samoin tämän ykkösryhmän asiakastietolakiin liittyvät asiat. Ja sitten tietysti seurata, että mitä tässä digitalisaatiossa ja muussa tapahtuu, että me tehdään sitä lainsäädäntöä semmoiseen ympäristöön, joka meillä on reaalisesti myöskin jonkun ajan päästä, että se olisi kestävää, tämä kehitys, mitä tehdään. Tässä on meidän ryhmä. Ja puheenjohtaja on täällä, tuossa on varapuheenjohtaja Pekka Kahri. Eli tietojohtaja THL:stä. Arto Vuori on tässä tullut jo tutuksi meidän sihteeristössä. Tuija Savolainen on täällä Kuntaliitosta. Ja Pia-Liisa Heiliö tuli tutuksi tuolla jo aikaisemmin. Anne-Mari Raassina ilmoitti, että ei pääse.
mun mielestä sain sellaisen viestin. Timo Keistinen on täällä STM:stä, lääkintöneuvostolta terveyspalvelupuolelta. Saara Leppinen ei varmaankaan ole päässyt, sain myös sellaista viestiä. Tekevät tällä hetkellä valtioneuvoston kanslian strategisen tutkimuksen hankepäätöksiä. Heli Hätönen STM:stä on paikalla. Ja Tommi Oikarinen oli valtiovarainministeriöstä tuolla, eli tekee tätä KUTI-hanketta, eli kuntien tietoja. Anu Muuri ei ole paikalla. Eeva Reissel ei myöskään. Anteeksi, tuolla siellä. Joo, se, mä kannan vastuun siitä ja korjaan sen. Sori vaan, Eeva. Ja Petri Kinnunen on siellä vieressä, eli pohjoisesta sosiaalipuolen. Ja Päivi Rautava laittoi äsken viestiä Turun yliopiston puolelta. On ennen kaikkea biogeenipuolen asiantuntija, mutta myös asiakasjärjestelmiä tuntia niiden hyödyntämistä. Teperin Juha on täällä, eli professori Tampereen yliopiston puolelta. Sari Mäntylä, myöskin Tampereelta. Eli on tuon kansalaiskori tai meidän tietojohtamiskorin vetäjä, eli siinä yhteys. Jouko Verho, erikoistutkija Kelasta. Eli Kelan aineistot on keskeinen myöskin meidän kannalta tässä. Juha Honkkila, tilastokeskus on tuolla. Ja Tuula Kok ei ollut, niin mä en tunnistanut häntä. Sandra Liede on paikalla. Ja Raisa Leivonen. Joo, Raisa on siirtynyt vissiin jo äitiyslomalle. Tervetuloa, että siinä yes. Eli tällä joukkoilla me mennään eteenpäin. Ihan muutama sana tästä palveluoperaattorista. Ja Kimmo Haakkalan puoleen voi käytyä tästä paremmin. Eli samaan aikaan tästä kuvasta ei nyt paljon tässä varmaankaan auki, tässä salissa on aika pientä. Mutta ajatus on nimenomaan, että tuonne väliin syntyy sellainen palveluoperaattori, joka pystyy tekemään näitä tietojen yhdistelyjä, jäsentelyjä. Eli kun ne tutkimusluvat on saatu tai tietopyyntö tullut, niin on semmoinen tehokas toimija, joka tekee tämän tiedon tuottamisen, jalostamisen. Ja sen jälkeen alkaa sitten se hyödyntäminen. On sitten tutkimushanke, kehittämishanke tai joku yritys, joka lähtee viemään jotain asiaa eteenpäin. Ja siellä voi olla sitten terveydenhuoltoa, osaamiskeskuksia, tutkimuskeskuksia, yksityisiä tutkimuslaitoksia tai julkisia. Ja myöskin sitten lääketeollisuutta. Nyt mä tässä kohtaa ihan vakavasti haluan sanoa, että tämä on aika iso juttu ja meillä on todella, kolkutellaan rajoilla ja ovilla myöskin näiden asioiden takia. Eli Suomi nähdään tällä hetkellä sellaisena maahan, johon mietitään investointeja nimenomaan lääketeollisuuden ja terveydenhuollon tutkimuksen puolella. Tässä arviossa on arvioitu, että meillä on 5-10 vuoden etumatka. Ja meidän on se etumatka nyt hyödynnettävä, jos me aiotaan pärjätä tässä kohtaa ja ne investoinnit tulisi Suomeen ja työpaikat ja yritykset tulisi tänne. Ja kun kysytään lääketeollisuuden johdolta tai lääkeyritysten johdolta, vaikka suomalaisilta toimitusjohtajilta, niin he sanoo, että se 10 vuotta on aivan liian pitkä aika, se on 5 vuotta. Eli siksi on hyvä, että me on ajateltu niin, että tämä laki tulisi vuodessa ja tämä aikaisemmin mainittu palveluoperaattori tulisi sitten 2 vuodessa. Eli tämä palvelu olisi pystyssä. Sitran johtoryhmä on tehnyt vapun aattona päätöksen, että tämä suunnittelutyö käynnistetään. Siitä on nyt Kimmo Koska semmoinen seuraava tilaisuus Sitrassa, eikö se ole touko-kesäkuun vaihteessa joskus? Mutta suurin piirtein tavoitteena, että 2017 puolivälissä olisi tämä operaattori pystyssä. Sen verran voi sanoa, että on alustavasti varauduttu, että noin 5 miljoonaa euroa tähän operaattoripuuhaan käytetään, eli noin 10 henkilötyövuotta vuodessa. Eli halutaan liikkua ja tehdä tässä töitä, että saavutetaan nämä edut myöskin. Eli tämä palveluoperaattorista tosiaan voitte Kimmon puolen kääntyä. Eli sen kautta haetaan tosiaan myöskin tämmöistä ekosysteemi- ja innovaatiotoiminnan kehittämistä tähän ja sen tiedon hyödyntämisen boostaamista. Ja tässä on vaan listaa siitä kärjistä, joita siellä alustavasti. Noin. Eli tässä vielä ne kysymykset. Eli tuo edellinen kalvo, kun te katsotte, liittyy nyt tähän palveluoperaattorin hankkeistamisen vaiheisiin. Eli mitä siellä tulee käyntiin. Eli ensimmäinen kysymys oli se, että mikä on keskeisin este tietojen tutkimuskäytölle, eli tietojen hyödyntämiselle, jonka haluaisit, että tämä meidän työryhmämme korjaa. Ja se oli sille punaiselle lapulle, eli jarrut punaisella.
Ja sitten vihreälle taas haetaan sitä mahdollisuutta palvelua, joka halutaan, että tässä mahdollistetaan uutena asiana tämän lainsäädännön ja tämän paluoperaattorin syntymisen myötä. Näin. Nyt mä halusin tässä kohtaa lopettaa, kello on 10 vaille. Laput varmaan jollain systemaattisella tavalla. Arto Vuori on tuossa nyökyttelee selvästi, että hän haluaa ne haltuunsa. Eli Artolle tänne vaikka eteen tänne pöydälle, jos viitsitte tuoda. Mä haluan kiittää tästä aamupäivän sessiosta. Me pyritään tekemään tätä vuorovaikutteisuutta myös sähköisesti ja palaamme tähän näihin asioihin sitten iltapäivällä näissä työryhmien kokouksissa. Eli lakityöryhmien kokouksessa kummankin. Kaikki tietää paikat, eikö niin? Ja siellä jatketaan. Ja sitten me ei varmaankaan kokoonnuta enää tänne yhteen päivän päättyessä, vaan tarkoittaa, että sitten kun työryhmän työt on tullut valmiiksi, niin se, me ollaan tältä päivältä sitten valmiita. Mä haluan kiittää kaikkia, jotka on lupautunut tähän työhön. Mä näen tämän todella meille haasteellisena ja mä toivon, että te mietitte myöskin näissä työryhmätöissä tässä ensimmäisessä kokouksessa sitä, että mikä on teidän oma panos tässä työssä. Minkä te voitte antaa tälle työlle, ja me tullaan sitä kysymään myöskin siellä. Eli pohtikaa tuossa ruokailun yhteydessä, älkää menettekö ruokahalua, mutta pohtikaa myös sitä, että mikä on se erityinen anti, jonka te haluatte ja voitte tuoda tähän työhön, koska kaikkia me tarvitaan tässä. Kiitoksia.